sata. Oikein hita tiukka kivi sisällä. Siis hita tiukka kivi sisällä. Sata. Mitkä oikein täys. Kuusi yli. Lyhyt vasen K. Mene sisältä. Käännä. Ahdas. Jatkuu lyhyt vasen täys. Suppuun. Kolme. Lyhyt vasen täys. Keskeltä. Huomio täys. Suppuun. Kolme. Lyhyt vasen täys. Keskeltä. Huomio huomio. Kuusi. Tämä vittu veto yhtäkkiä, ne meni...